tänne vielä vähän suihkulähden juttuja perään sitten. Tää on ihan kiva ympäristö, kannattaa tulla katsomaan näytöksiä ja muutenkin tänne katsomaan näitä juttuja. Täällä on kiva tämmönen miljö kaiken kaikkiaan materiaalissa. Are you listening? Damn. Otetaan tänne vielä vähän suihkulähden juttuja perään sitten. Tää on ihan kiva ympäristö. Kannattaa tulla katsomaan näytöksiä ja muutenkin tänne katsomaan näitä juttuja. Täällä on kiva tämmönen miljöö kaiken kaikkiaan materiaalissa.